Tomi Bike Worldista, moro. Nyt on vuorossa Rukan tuoteesittelyä ja vuorossa on Merlin takki ja Merlin housu. Aloitetaan ensin takista. Eli kyseessähän on täyslaminoitu nahkatakki, joka sateen tullessa hylkii vettä täydellisesti. Takissa on myöskin kuul-käsittely, mikä ehkäisee sitä hirvittävää kuumuutta, mikä kesäkuumalla saattaa tulla, eli se heijastaa auringonvaloa poispäin. Takin sisältä löytyy tikkiliivi, minkä saa pois, eli pärjää vähän viilemmässäkin säässä. Lisäksi kaulasuoja, minkä saa myöskin vetoketjulla pois. Housuissa on myöskin kuul-käsittely luonnollisesti. Lisäksi siitä löytyy henkselit ja vetoketjukytkös, millä housun saa takkiin kiinni. Jos on vähänkin pitempi matka luvassa, niin kannattaa laittaa ne kiinni. Hintaa tuotteilla on siten, että takki maksaa 1299 euroa ja housut 1099 euroa. Lisäksi näillä tuotteilla on 5 vuoden täystakuu.